Марский. Terve, Marski. Noin. Ja sitten, ketäs sitten tuli? Niin, siinä on Sisu. Liisa. Natalia. Siinä on Heta. Heta. Odotas, odotas, mä otan vähän Heta. Heta, noin, siinä on Heta. Heta, tyttö. Sisu. Dauto. Ja Sini. Sini, noin. Urho. Urho. Noi. Natalia. Liisa. Liisa. Noi. Liisa tyttö, noi. Sulla Heta, noi. Sisu. Sini. Noi. Hyvä. Dalto. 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 Mikä sä meet? Mitä sä meet niin? Noi, se on Aalto lapsia siinä. No niin, ei, älä nyt viitti. Marski. Terve. Urho ja Liisa. Noi. Tää Sisu. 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 Yes. Yes. Oho. Auto.
Oj, Sirikin tuli. Oj. Kuvataanko välillä pentuja, Jouko? Kuvataanko välillä pentuja? Niin. Niin, Siisu. Marski. Oi. Oliko muut? Oi, hyvä. Ah, siinä on vähän kaivettu. Dalt, mitä si? Tulkaa tänne. Hyvä. Noi, kiva. Hienoa, noi. Hienoa, noi. Noi. Hyvin tuli. Noi. Siis Dalto, onko siellä heitä? Heitä, tule heitä tänne, noi. Noi, kiva. Oppista.
Varski! Varski! Tu tänne sieltä, Daltonilta, tu! Varski! Tule! Tule! Hyvä! Noi! Hyvä! Noi! Kiva! Kiva, Varski tuli sieltä, noi! Hyvä! Noi, Varski! Noi, hyvä. Noi. Mennään tuolta takaisin tänne. Marski, tule. Aha. Siili on kyllä jo vierottanut, mutta antaa näköjään mennä vielä vähän tisulla. Askit mielipuuhissa. Hita. Noin. Mennäänkö se ylös? Mennäänkö ylös? Tulokka. Tulokkaa tänne. Noin, hyvä. Noin, kaikki tulikin. Daltonkin, joo. Joo. Noi, siilikin tuli. Hyvä. Noi. Noi. Hienoa. No niin.
Aalto. No, mitä ne sun pennut siellä touhuaa? Täytyykö vähän paimentaa? Joo, joo. Nääni. Mitäs tää nyt käyttää? No, hyvä. Aalto, älä mene siihen. Leikityttääkö Daltonia? Joo. No niin. No aha, siellä taas joku kukkajuurinen otettu. Olkikate toimiva tällaisessa pihassa. Aha. Daltoni meni kopin päälle. Marski, siinä me. Sini, älä tee niin hirveen isoa kuoppaa. Sini. Heta. Heta, heta. Tuli. Joo, hyvä. Juukki tuli. Noi, sisupoika siinä. Ei, tuo on Natalia. Tämä on Natalia. Tämä on Natalia, joo. Tässä on sisupoika. Natalia vähän koulutettiin. Natalia on
Atalia tykkää Dalton-Isukista kovasti, aina Daltonin lähellä. Niin. Eikö Natalia pääse ylös? No niin, Dalton, hyppy. Noi, hyvä. Kevyesti mentiin sinne. No. Urho, älä viitti. Urho, tuu vaan tänne. Tule vaan, Urho, sieltä niin. Noin. No niin, rakastavasti rähinää siinä. Ja vielä pennut tosta kertaa.